Seuraavalla videolla näytän, miten voit täyttää työssäoppimispäiväkirjaa, eli TOP-päiväkirjaa työssäoppimisesi aikana Wilmassa. Kirjaudu Wilmaan omilla tunnuksilla. Minä olen kirjautunut Ossi-opiskelijan demotunnuksilla. Valitse vasemmasta valikosta TOP, jolloin saat näkyviin oman työssäoppimisjaksosi, joka ensimmäisenä vuonna on asiakaspalvelu. Valitaan Ossilta yksi työssäoppimisjakso. Valitse avautuvasta ikkunasta toinen välilehti TOP-päiväkirja. Tähän päiväkirjan laatikkoon voit kirjoittaa ensimmäisen 2 viikon aikana vähintään 2-3 kertaa viikossa opittuja asioita ja tehtäviä, mitä olet tehnyt työssä oppimassa. Voit kirjoittaa myös, mikä oli vaikeaa, tai muitakin ajatuksia, mitä työssäoppimisjaksolla herää. Työssäoppimispäiväkirjaa lukee vain oma työssäoppimisen ohjaajasi. Kun olet kirjoittanut, painat tallenna. Koska tämä on demoversio, tässä tiedot eivät tallennu, mutta sinulla tiedot jäävät näkyviin tähän laatikon alapuolelle. Ja voit sitten seuraavalla kerralla kirjoittaa merkintöjä uuteen laatikkoon. Näin, ja tallentaa uudelleen. Kaikki merkinnät jäävät allekkain näkyviin työssäoppimispäiväkirjaan, ja sinne ilmestyy myös opettajan kirjoittavat kommentit. Opettajat kommentoivat työssäoppimispäiväkirjaa noin kerran viikossa. Muista, että työssäoppimispäiväkirjan kirjoittaminen on osa työssäoppimista, ja se on edellytys, että työssäoppimisjakso voidaan hyväksyä.